Mä en halunnut palata Helsinkiin. Joo. Käppähatulla vai? Ei, Joo. tässä on vitosella. Joo. Sillä uusimmalla lähijunakalustolla. Aivan. Oltiin Helsingissä pysähtymättä Nytkilään. Ai joo. Sen takia mä en palannut Keravalle, kun se ei pysähtynyt siellä. Joo, joo. Onko tässä ollut matkustajia miten näissä lauantaivuoroissa? No, tää on vähän tää lauantai nyt ollut semmoista, että kyllä se aika hiljasta on ollut. Joo, Menee oma aikansa niin kuin oppivat käyttämään. aivan. No hyvä, että nyt nääkin on tullut takaisin. Mitä? Hyvä, että nääkin on tullut takaisin. Niin. Jos niin, että se on sitten eri asia, kuinka pitkäksi aikaa. Niin. Kyllä se nyt voi olla, katos nyt. No en tiedä. Vaikea sanoa. Sen näkee. Vuodenvaihteestahan näistä tulee uusi linja. Näin on. No, saa nähdä lisäksi matkustajan määrä. Niin. Kyllä se ainakin sen, että ne hyppää tuosta Kaskelasta meidän kyytiin nyt sitten odottelee vitosta. Joo. Vaan nähdä, millä aikavälin nämä menee kilpailutukseen sitten tää Sipoo. Saa nähdä. Riippuuhan siitä, miten nämä liikenneluvat on voimassa. 2014 on voimassa.
No, se on sitten. Tosin tietystihän se ihan riippuu liikenneyksiöstäkin. Niin. Et jos Porvoon liikenne luopuu vapaaehtoisesti, niin silloin nämä menee aikaisemmin. Silloin ne menee aikaisemmin. Kun lähilinjathan meni silleen kilpailutuksen, Porvoon liikenne luopui Joo. niistä liikennelupista. Joo. Ja sehän nyt. Elikkä se on loppujen lopuksi Norliinin Antti tai joku muu vastaava, joka sen päättää. Niinhän se on. Eteen pitäisi mahdottomana sitten, kun tämä on kilpailutettu, niin sitten lauantai-liikenne ainakin säilyisi. Niin, nimenomaan sitä mä meinasin just. Joo. Jos tää sinne asti pysyy, että tulee kilpailutus, kyllä se varmaan sit säilyy. Joo, ja sitten ei ole mikään mahdoton ajoitus, että täällä alkaisi muutaman lähdön sunnuntai-liikennekin sitten Niin, pidemmällä aikavälillä. Niin. Se nyt riippuu ihan siitä, että kuinka pitkälle nämä lauantai-liikenne saadaan säilytettyä. No sepä se. Tämä on ainut yhteys Kerava ja Nikkilän välillä, kun junaliikennettä ei ole, niin todennäköisesti HSL tulee lisäämään liikennettä. Niin, no. Niin. Ja yrittää saada tästä jonkinnäköisen rumpolinjan Kerava ja Nikkilän välille vähintään. Niin. Tai sitten jatkaa, kato jonkun 633 tai jonkun, että Aivan. ei sekään mahdoton. Ei niin. Tosin mä perustaisin ihan 739 kylmästi. Ihan oma linja tänne, joka kulkisi Lahden tietä. Niin. Se olisi nopea yhteys Helsinkiin. Eikä ole samanlainen kuin 633A aikoinaan, joka meni Nikkilä, joka kiersi sitten tuolla Saviot ja Forsot. Meneekö tää nykyään koulun kautta? Menee joo. Joo. Tässähän oli välillä tilanne, että ei... Joo, viime talvihan oli. Joo. Mites noi laskettelurinteen ohjaajavat vuorot, niin kulkeeko niissä yhä paljon koululaisia? On, niin se on. Kyllä niitä muksuja vaan kato on tuolla Joo, se on ihan hyvä. sivukylillä. Et mitenköhän pahasti Huttunen ottaisi herneen enää, jos osa vitosen vuoroista muutettaisiin kulkemaan sinne Neulasniittyyn. Aja sitä Kalmantietä siitä. Niin joo. Aivan. Sitten kato Morspakas, siellä on lisääntynyt muksut. Joo, Sinne on rakennettu hirveästi tuonne mettään. aivan. Et todennäköisesti ainakin Neulasniittyyn jollakin aikavälillä tulee ihan oma linjansa. Se on pakkohan niitä, vähän siinä on vaihtoehto. Ei. Se voisi ajaa siitä Kalmantietäkin. Kato, kun niillähän, siis mä sanon, että niillä on isot haasteet vielä sitten sen HLS kanssa, kun ne tekee nuo linjat, Joo. kilpailut, kato, kun Sipo kuitenkin alkaa pohjoisvaihtisesti. Näin on. Sitten on Kiittööt, Saaret ja kaikki nämä sieltä tietysti samalla Svartbäkit ja sitten toi Boksiin alue ja sitten on Kalkkirannat ja Eriknäsit ja Joo. sitten on Kumponrannat ja Immersbyt ja Hinsbyt, niin siinä onkin taiteileminen, että keksii. Siinä on. Miten siellä saaristossa on vakituista asutusta? On, siellä on niin verran, mutta eihän sitä paljon siis silleen ole, että niinku sanotaan Kiittööhän ei ole muuttunut, sinne on ehkä joku talo tullut, mutta ei ole silleen, mutta sitten taas niinku Eriknäshän kasvaa hirveästi Aivan. ja kyllä tonne Kalkkirantaa päinkin on rakennettu aika paljon. Joo. Meinaa vaan sitä, että pitäisikö HSL järjestää jonkinnäköistä lauttaliikennettä. Samalla tavalla kuin Suomenlinnan lautta siis. Ei se
että niin. Ja ehkä tää alkaisi kulkea taas sitä vanhaa reittiä Keravalle. Niin. Eli Ahjon kautta. Niin. Voihan sekin olla mahdollista. Joo. Toisaalta mitä arvelet, että eikö tää on nykyään hyvä, kun tää jää Vaasemalle? Oo. Joo. Niin sitä Se oli ihan turhaa ajella silloin sinne Terkkaan. Joo. Sinne pääsee nykyään niin mulla muutamalla linjalla, niin ei se on turha. Ihan. Oliko tuon rouvan lisäksi muita? Ei ollut tällä sivulla. Joo. Tällaistähän se vähän on. Aivan. Siitähän se varmaan suurimmaksi osaksi nytkin, että kauanko tämä kestää tämä siirtymävaihe, että paljonko HSL maksaa per oppilas, kun nehän muuttuu kuitenkin niihin kortteihin nyt oppilaat. Aivan. Et kuinka paljon meidän firma saa rahaa per oppilas nyt sitten niistä. No sehän on se U-liikennesopimuksen mukainen hinta, mitä... Niin, mutta katos, jos se on ihan pohjassa, niin eihän ne... Mä en alkaa uskoa, että jatkaa kauheasti. Aivan. Mistä sen tiedät? No, ainakin kesään asti tää linjaa kulkee. On, ja varmaan vielä seuraavankin sitä, että Niin. kun se on se kilpailutus käynnistyy, niin se on aika pitkä prosessi sekin. Se on. Vähintään puoli vuotta pitää olla. Niin. Ja silloin niin täytyy olla kaikki selville, että miten ne linjat on, mitä ne kilpailut. Joo. Se hetkessä. Sekään. Täytyy katsoa, jos joku päivä tulisi ihan katsoa koko reitin. Tuuppa kattoo joskus. Mä en ole sitä Söderkullan päätä koskaan. Joo. Lähdetkö heti takas vai? 15 yli on näin. Joo.